tulevaisuuden kannalta aivan välttämätön väline tähän tietoliikenteen sujuvaan kulkemiseen sekä meiltä eteenpäin että meille päin. Varma, nopea, toimiva kaikissa olosuhteissa. Toimintavarmuuden ja ehdottomasti tämän tulevaisuuden palvelut, kaikki siirtyneet nyt nettiin, mutta tulevat parantumaan ja vaativat leveämpää kaistaa ehdottomasti, jotta olisivat toimivia ja interaktiivisia, niin ehdottomasti näen, että hyödyn siinä tästä kuidusta. Erittäin edullinen. Pidän ilmaisena. Siis käytännössähän tässä ilmeisesti on tarkoitus, että porukalla sitten maksetaan se pois 25 vuoden aikana. Mutta erittäin, siis kaikki pystyy tähän tarttumaan. 100 on liittymismaksu ja 50 kuussa 100/100. Mahdollisesti puoli vuotta tai 1,5 vuotta. Maltan odottaa. Mokkulalla tällä hetkellä. No joo, itse asiassa me ollaan täällä, vaikka ollaankin tässä syrjässä, niin meillä on niin otollinen paikka lähimpään mastoon, että meillä on nopeampi Mokkula-yhteys mitä kaupungeissa. Mutta silti se ei ole aina toiminta varma. Ja uskon, että se ei niin kuin jatkossa ei riitä. En ole aivan varma tästä. Taivalkoskella oli yli 400 liittyjän ja veikkaisin, että se on tämä Jokijärventien suunta, niin siitä 100-150. Kairan kuitu, verkko-osuuskunta. No nykyisellä aika pitkälle on palvelut ja on netissä. Eli netissä ilmoitellaan syntymät ja maidot ja maksellaan laskut ja otetaan verkosta oppia. Ja jatkossa tulevaisuudessa tietysti on tarkoitus kehittyä, niin ehdottomasti valvontajärjestelmät ja ruokinnanohjausjärjestelmät ja automaattinen lypsyjärjestelmä vaatii ehdottomasti tämmöisen nopean ja luotettavan nykyaikaisen yhteyden, että se toimii saumattomasti yhteyttä. Kun on reissussa, niin pystyy etäohjaamaan sitten tarvittaessa lypsyrobottia. Näin, että sen niin kuin kehittyvän maatalouden kannalta on ihan välttämätön perusinfra tämä nopea ja luotettava nettiyhteys.